No se on moro. Nyt alkaa kuulkaas Suzuki RM:n laittelu. Tarkoitus olisi supermotot pistää tuonne alle. Takarengas täällä on tosi kulunut. Sieltä on jostakin kohin tuolta noin, niin kuin näkeekin. Ihan kankaat näkyy, niin se pitää meillä vaihtaa. Ja eilettäin tuli hommattua sinne vähän parempi rengas. Michelinin Pilot Poveri 160-60-17. Se on hyvä rengas ja se olisi tarkoitus nakata takavanteelle. Sitten on myös etuvanteelle hyvä rengas, mutta tässä on ihan hyvin vielä pinta, niin tämä minä annan olla tässä paikallansa. No niin, ei muuta kuin sitten hommi. Aivan ensiksi venttiililtä sielu pois ja ilme pois renkaalta. Sitten pitää alkaa saamaan tämä rengas pois tuolta palteelta. Ja pitäis koittaa sillä, että ei kovin tekisi eläkiä näihin vanteisiin. Kuusamossahan mulla on rengaskone, mutta tehdään kuulkaas käsityö. Meinas alkaa vastustelemaan nämä renkaset. Kun ei lähde tätä palteita irti, niin toinen puoli kyllä lähti. Toinen ei, niin nyt joutuvat äärimmäisiin tapoihin. En soi tämän kotona. No niin, ihan hiljaa. Omat jalat. Lähtihän se tuota palteelta. Pienen taistelun jälkeen meillä on kumi irti. Yes. Seuraavaksi mä alan sitten vähän puhistamaan tätä. Ja sitten alkaa renkaan asennus. No nyt on vanteet puhtaat ja vahadut. Mukava laittaa alle. Vähän jännä nähdä, nimittäin tämä on pikkusen leveämpi. Tämä on 160 ja tuo 150, niin jospa tuo mahtuisi tuolla pyörimään. Se jää nähtäväksi. Mä oon ruvennut laittaa ihan reilusti, niin se nimittäin helpottaa. Tässä vaiheessa laitetaan sisuskumi. Sieltä tuli venttiili näköiselle. Sitten tässä saa olla semmoinen vähän varovaisempi, ettei puhkase sisärengasta. Ja ettei tee naarmuja vanteeseen. Se on siihen. No niin, napataanpa ensimmäisenä tämä eturengas pois. Ja moni sanoo, että tämä on ruma. On mua sitten tähän tämmönenkin maski, jos laitetaan. Tämä on vähän tämmönen Suzukin rossimaski. Jarrupalat täällä onkin lähes uuden veroset. Sitten meillä pitää alkaa laittaa tähän tuo jarrusatulan siirtosarja, eli tämmönen adapteri, jotta me saadaan mahtumaan tuo iso 320 levy pyörimään. Ai että tästä tulee hieno. Leivompi taitaa olla, kun ottaa sittenkin tämän satulan pois. Mä taisin viimeksi käydä, kun siihen yhteen kotariin asentelin, niin sama homma. Eli tätä on niin... Tämä tätä pois, niin saa jo nyt asenneltua aluksi vannen rauhassa. Kato! Meillä on vanne paikallaan. No niin, pienen ähräisen jälkeen se kulkaas meillä lumpsahti sinne paikalleensa. Meillä taitaa pyöriä, kulkaas niinkö pitääkin.
Noin, nuo kunnolla kiinni ja samoin sitten nämä. Noin. Noin. Katsotaanpa. Tiettekö? Pysää. Sitten vuorossa takarengas. Se lähtee noin nopeasti. Sitten mulla on eri ketju noille supermoto vanteille, koska niissä on niin paljon pidemmät välitykset, niin otetaan nämä ketjut pois. Nyt katsotaan, mahtuuko meillä tämä vanne tänne. Tai no vanne kyllä mahtuu, mutta... Meni se ainakin tuota kautta. Hyvä. Sitten koittaa saa tuo ketjun tähän. Ketju meni paikalleen hyvä. Jarru meni paikalleen hyvä. Sitten täältä vain. Kato. Onnistuttiinko? Tai ettei onnistu. Meillä on tiettekö takavanne nytten kiinni ja nyt on ketjukin säijetty. Nyt se pitäisi olla aika lailla oikeassa tiukkuudessa. Voi että on hieno. Hieno peli. Aika tarkalle meni, kun tuo oli tosiaan 160 leviä tuo rengas, niin ei täällä ihan hirveänä ole ketjun välissä tilaa. Mä vähän arvasin tuon jutun, niin en uskaltanut ostaa sen takia leviämpää. Hommat alkaa olla aika hyvällä mallilla. Sitten mulla on sitä vähän pirtiämpää kahavaa ja meillä pitää pilattaa kesäsuuttimet sinne, koska siinä on talvisäät kaasarissa. No niin, nyt siellä on uudet kahavat. Mä en motonetista muita keltaisia löytänyt. En tiedä, ne on vähän tommoset turhankin keltaiset, mutta on tavallaan nytten nuo. Tosiaan tässä Suzukissa on tuo Makuran nestekytkin laitettu. Tuon näköinen pömpeli on siellä. Moni kyseli tosiaan tästä tarrasta. Niin täällä on tämmöisiä lukemia. No Fahrenheitteja, niin... Elikkä tommonen lukematauluko, jossa muuttuu väri. Sittenpä siitä voi seurata, että minkä lämpöiset jäähytinnestit siellä koneessa pyörii. Sitten viimeisenä toimenpiteenä me laitetaan kesäsuuttimet tuonne kaasariin. Ja sen jälkeen voitaisiin ihan pikku lenkki käydä testaamassa, että toimiko esimerkiksi mittari nyt, kun meillä on siellä tarvittavat palikat ja miten se tämmönen supermoto Suzuki liikahtaa. No niin, käännetään kaasutin tällä sivuttain. Se vaatii tuon luistin poisottamisen. No niin, mä laittoin sinne 10 pienemmän pääsuuttimen, siellä oli 180, niin nyt siellä on 170. Ja tyhjäkäyntisuudinta mä en pienentänyt, koska siellä oli 50. Ja 50 on mun käsittääkseni tämän pyörän vakio tyhjäri, niin sitäpä nyt ei kannattanut alkaa pienentämään. Tässä olisi ollut 4-kakosta tyhjäriä, mutta sitä voi sitten katsoa kesähelteellä sitä. Nyt pyörä kasaan ja koittamaan. Ja noin. Äkkiä kypärä päähän. No niin, nyt on kypärä saatu päähän. Sitten me lähdetään kuulkaas testaamaan tätä vehettä. Kato. Meillä toimii heti mittari. Ja toki vähän pidemmät välitykset.
jarrut tuntuu toimivan. Sutia vaan. Ja tuntuu tietenkö vedot on tallessa ja mitä tämmöisellä pikkulenkillä voi käydä, niin ihan toimii niinkö pitääkin. Ai että mikä peli. Siinä kyllä harvina se komi ja supermot. Ja tosiaan, meillähän mahtuu rengas siellä pyörimään. Ihan hyvin. Hyvä homma. Ai että, Suzuki nytte komeilee kesäkuosissa, mutta ihan valmiiksi me ei sitä vielä saatu, nimittäin meillä pitää liimata siihen parit tarrat. Noin. Ja noin. Tiedättekö, meillä on Suzuki nyt täysin valmis. Tämä oli tämmönen video tällä kertaa. Laadettiin tosiaan Suzuki kesäkuosiin. Pistähän peukkoja ja kanavaa tilaukseen, niin näemme ensi videossa. Moro!